No niin, ja sitten Chaffeella, eli taas vaihteeksi tielle viitosen scoutti. Täältä on jo ottaa vissi kolmas video tästä tankista. Tämä on tuossa T52 sijainen mulla, ja nyt on tässä näin sellainen tilanne, että mulla oli 48 500 expoja. Mä tarvittiin siemalussin, että mä saan sen 50 000 täyteen ne resettiä. Eli tää on ihan aamulla pelattu. Ja tuossa siemalussa tarkoittaa sitä, että menetään suoraan läpi ja välittämättä mistä on, mutta kaikkea, mikä matkan liikkuu. Näin ei kuulu scouttia pelata. Tää on siis siitä esimerkki, miten ei kuulu. Esimerkiksi tässä vaiheessa takaisin ja helvetin nopeasti. Ja tosissaan, että ei ihan tällä tavalla mitään meikäläinen tekee, että mä ajattelin, että antaa mennä vaan, että nyt vedetään. Mä en tossa yleensä tälleen scouttia pelaa. Tässä vaiheessa mä olisin peläntänyt jo pikkasen hakemassa uutta paikkaa. Vielä pelataan ihan sillä tavalla, mutta kohta lähtee sellainen tölkyussi, että hohoi. Eli älkää pelatko ihan tällä tavalla scouttia. Alku meni ihan jees. En noin voi ehkä tehdä, mutta sitten tämä seuraava kohta, niin ei missään tapauksessa. Meikäläinen otti osuman takaisin. Pois uudestaan. Ei näin. Ei näin. Eli nyt lähti niin sanottu siemajussi. Että mä en tajua. Näin ei siis yleisesti ottaen, niin scoutilla ei kuulu juosta suoraan vihollisen kimppuun missään tapauksessa. Ja tää on suoraan mun kuvakulmasta. Mä huomaan tuossa on minimäpiste, että mun perässä on Cromwell ja T21. Ja mulla on tykkitoinen suoraan eteenpäin, että se ei kahden fiksua kans. Ja mua jahdataan. Ja tässä vaiheessa mä ajattelin, että nyt mun on pakko tehdä jotain asialle. Eli kun olen pikkasen suojassa, niin mä otin oikealla napilla ton jannun kiinni. En vielä, kohta. Ton Cromwellin. Cromwelli, no. Nyt se on oikealla otettu kiinni. Ja mitään muut kuin vasen nappi pohjasta naputellen sitä, koska mä en saa vielä pohjasta sitä pitää, niin naputellen, niin damakea siihen ja yritetään pyöriä ympäri. Tää on jotain ihan käsittämätöntä, että tää menee näin hyvin. Chaffeessa on tosi hyvä tykki. Chaffeessa on siis omaa tieleensä aivan loistava tykki. Ja sillä pääsee oikeastaan mistä tahansa läpi, niin takapäiten ainakin. Oho. Tää oli jotain, siis mä en olettanut, että mä oon näin kauan hengissä. Ja tässä vaiheessa tuolta Citystä, eli tuolta Venäjän puolelta, itäpuolelta on tullut jo muutama läpitte. Ja tässä meikäläinen laittelee chattiin jotain pientä. Ja tosissaan tässä vaiheessa mä ajattelin, että nyt mä rauhoitan peliäni pikkasen. Mulla ei ole juurikaan hippareita jäljellä. Ja vihollisessa on vaikka mitä tankkeja vielä. Me ollaan häviöllä. Joten otetaan rauhallisemmin. Nyt otetaan tähtäämään ottamaan laukauksia ja hakemaan niin kuin oikeita scouttimista. Ja tuossa se jännä puoli, että viholliset on haukkumaan, vaikka heitän sinne jotain tekstiä. Siitä on tosi mukavat pelaajatulon vastapuolella, että arvostan oikeasti tosi paljon. Se, että mä pysyn hengissä, on ihme. Vaikka pelaajat ei ole mitään älyttömän hyviä, mutta vasta 7 tiellä, jotka niillä ei ole paljon pelejäkään alla. Eli jostain näistä voi tulla vielä vaikka kuinka kovia pelaajia, että se ei ole siitä kiinni. Eli vaikka näkyykin noin välit sun muut. Nyt ottaa vielä hyvin rauhallisesti. VK30.02M on niiden käppisirkelissä. Se on selvä kohde. KV1S vastaan seni, niin jos se tulee sen päälle, niin KV1S voi olla hevillisemmässä. Sillä on tehokas tykki, mutta se lataa hitaasti. KV1S on niin sanotusti OP, eli overpowered, eli toi tehokkain kutostielin tankki. Laitaa tuolta vähän sen T21 osuma. Joo. Mä en muuten tiedä, näkyykö tuo mun tabulaattorin täppääminen tässä ollenkaan. Siellä on VK, siellä on T21. Ja tuossa on huomattavasti rauhallisemmin otan tämän loppuottelun, koska tämä meni niin hyvin. Loppuexpo taisi olla 2756 tätä sinne päin, eli parikymmentä pojoa vajaa meikäisen enkka tällä tankilla, joka on 2778. Premium account totta kai. Eli ilman sitä niin ei olisi niin paljon. No niin, VK kuoli, mut nähtiin. Ja mulle ei tosissaan paljon hipareita. Niin tässä ei oikein tiedä ihan tarkalleen mitä tekisi. Hummeli. TD. Ei TD, kuin SPG, eli self-propelled gun, eli ajatellen telalla liikkuva tykistö. Joo. Joka tapauksessa siellä on D-maksi, siellä on VK30P.
Elikkä se asia, mitkä saa mut vonsotettua helposti. Oikealla kiinni ja eteenpäiten. Liikkeestä mä oon mun välillä oikealla napilla, jos on muuten pitää tarkasti ohjata tankkeja tai muuta. Niin sen kun naputtelee vahioita ja aina lähtee laakea toivoon parasta. Harvoin osuu, mutta joskus saattaa tehdä jotain damakea. VK30P. Ja se siitä. Mä olen täysin niiden selustassa. Tuolla minimapissa näkyy, missä niitä vastustajia muuten on ollut. Susata, Jagd Panther ja KV1:ssä ja takapuoleen, PCC niin kuin sanotaan. Muutama aamu siihen, se on todennäköisesti ladannut, niin ei jäänyt haastamaan, koska se saa mut one-shotattua helposti. Katsotaan, mistä se tulee, pysytään tällaisessa viewssä ja sitten lähdetään kiertämään. Odotetaan. Katsotaan, mistä se tulee seuraavaksi. Ja perhana. JG-panttoja ampui talojen välistä. Tuolta noin jostain. Ja en tajunnut katsoa. Se oli sille tossa vaiheessa oikeasti pelästyin. Mä olin ihan niin keskittynyt tuon KV1S rullaamiseen, että hohoi. Mutta voitto tulee tästäkin ottelusta. Ja aivan loistavasti, jota meni tää, vaikka näin ei tosissaan scoutita. Alright. Tällainen tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraavaksi. Bisees. Sinsorou lopettaa. Tähän.